Kalle. Kiitos. Kiitos sinulle. Ja mä päätin järjestää tämän mielenilmaisun torilla, koska tämä aihe koskettaa mielestäni koko kaupunkia, kaupunkilaisten muodostamaa yhteisöä, meidän poliittisen järjestelmän uskottavuutta. Avaisin nyt sanaisen arkkuni yleisen asian puolesta. Siitähän politiikassa pitäisi perimmiltään olla kyse yhteisten asioiden hoitamisesta. Ei omalla agendalla jyräämisestä tai jonkun epämääräisen taistelun voittamisesta. Olemme parhaillaan valitsemassa kaupungille poliittista johtoa kuntavaaleissa. Mikäli olen täysin ymmärtänyt, kaupunkilaiset valitsevat äänestämällä ylimmän poliittisen johdon. Kaupungin hallitus ja valtuustot käyttävät ylintä päätösvaltaa. Viranhaltijat ovat puolestaan asiantuntijoita. Ne valmistelee asiat poliittiselle johdolle ja auttavat poliittista johtoa päätöksenteossa. Eikö se näin jotenkin mene? Tai pitäisi mennä? No, tätä taustaa vasten haluankin kysyä, miksi Tampereella viranhaltijoiden annetaan ajaa omaa agendaansa vastoin poliittista päätöksentekoa? Toistuvasti viranhaltijat jyräävät päätökset ja tuntuvat tekevän mitä lystäävät. Pidättäydytään vuokraamasta tiloja meidän kaupunkilaisten omistamasta kiinteistöstä. Mä haluan nimenomaan korostaa meidän. Veronmaksajinahan me ja kaupunkilaisina omistetaan nämä kiinteistöt, eikä joku virkamies. Ja niitä kulttuuritiloja, jotka on päätetty kulttuurikäyttöön, niitä sitten vaan pantataan tyhjänä. Sitten oikaistaan ja muokataan jopa kaupunginhallituksen pitkään valmistelemia päätöksiä oman agendan mukaisiksi ja vieläpä alennutaan heittelemään postilaatikot hankeen posteineen. Se on aika ala-arvoista käytöstä. Päätöksiä nähtävästi tehdään nykäisemällä hihasta käytävällä ja jos tuohon pistäisit nimimerkin kiitos. Olisikohan jo poliisin, kun poliittisen johdon aika jyrähtää